Tänään on viides paastonajan sunnuntai. Elämme paaston aikaa ja Jumalan palveluksen teemana on Jeesuksen kärsimyksen sunnuntai. Tästä sunnuntaista alkaa hiljaisen viikon loppuun asti ulottuva niin sanottu syvä paaston aika. Sen takia tätä päivää on sanottu kärsimyksen sunnuntaiksi. Me muistamme Raamatun sanasta, että Jeesuksen aikalaiset eivät ymmärtäneet Jeesuksen tehtävää, eikä oikeastaan edes sitä, että kuka Jeesus on. Jeesus oli kivi, jonka rakentajat hylkäsivät, mutta kuitenkin hänestä tuli kulmakivi, jonka varaan koko Jumalan seurakunta, kaikki elämä ja usko rakentui. Jeesus tuli tänne kootakseen yhteen kaikki hajallaan olevat Jumalan lapset. Me saamme olla tänään koolla Jumalan kasvojen edessä, Jumalan sanan välityksellä. Jumalan armollisen Jumalamme läsnäoloamme tänään saamme rukoilla ja pyytää, että hän Pyhän Henkensä kautta pyhittäisi tämän yhteisen hetken. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Me olemme saaneet kokoontua Jumalan kasvojen eteen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja luen meille päivän johdantopsalmin psalmista 43, siitä ensimmäinen jae. Auta minua oikeuteeni Jumala ja aja minun asiani armotonta kansaa vastaan. Päästä minut kavaloista ja vääristä ihmisistä. Aamen. Auta minut oikeuteen. Meidän vapahtajamme Jeesus Kristus syntyi tänne maailmaan, mutta häntä ei kohdeltu oikeudenmukaisesti, vaan me, kavalat ja väärät ihmiset, meidän syntiemme tähden Jeesus lyötiin ristin puulle. Tänään Raamatun tekstit johtavat meitä Jerusalemia kohti. Ja tuolla Jerusalemissa Jeesus kohtaa sen, mitä hän tieskin tulevan, mistä häntä varoiteltiin, mistä hänen ystävänsä sanoivat, että älköön se sinulle tapahtuko. Mutta Jeesus tiesi, että se oli hänen tehtävänsä. Jeesus ei käyttänyt sitä oikeutta, että hän olisi Jumalan edessä kieltäytynyt ja sanonut, että oikeus ja kohtuus vaatii, että minulle ei koskaan saa tapahtua niin, että minut ristille lyödään. Hän luopui siitä oikeudestaan, jotta hän voisi meitä armahtaa. Ja tämä kuva ilman syytä kärsivästä, ilman omaa syytään ristille lyötävästä vapahtajasta on meille kaikista voimakkain kehotus synnin tunnustukseen.
Käykäämme nyt yhteiseen synnintunnustukseen. Synnintunnustuksen numero 701 sanoi. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Herra, kuule minun ääneni. Tarkatkoon sinun korvasi rukoustani. Jos sinä, Herra, pidät mielessäsi synnit, Herra, kuka silloin kestää? Mutta sinun on armo, sinä annat anteeksi, että me eläisimme sinun pelossasi. Sen tähden, Jumala, ole minulle armollinen hyvyydessäsi. Pese minut puhtaaksi rikoksestani ja anna lankeemukseni anteeksi. Sinua vastaan olen rikkonut. Olen tehnyt vastoin sinun tahtoasi. Käännä katseesi pois synneistäni ja pyyhi minusta kaikki pahat tekoni. Jumala, luo minuun puhdas sydän ja uudista minut. Anna vahva henki. Jumalan sana nostaa meidät ja rohkaisee. Olkaa turvallisella mielellä, sillä Herra sanoo kaikille katuville. Vaikka teidän syntinne ovat verenpunaiset, ne tulevat valkeiksi kuin lumi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, ne tulevat valkeiksi kuin puhdas villa. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa. Ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Tämän ristin työn perusteella Jeesus sanoo, ystäväni ole rohkealla, turvallisella mielellä, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ja hänen palvelijanaan julistan sinulle tämän synnin päästön, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Jesajan luvusta 65, sen kolme ensimmäistä jaetta. Minä olen suostunut niiden etsittäväksi, jotka eivät minua kysyneet. Niiden löydettäväksi, jotka eivät minua etsineet. Minä olen sanonut kansalle, joka ei ole otettu minun nimiini. Tässä minä olen, tässä minä olen. Koko päivän minä olen ojentanut käsiäni uppiniskaista kansaa kohden, joka vaeltaa tietä, mikä ei ole hyvä, omain ajatustensa mukaan. Kansaa kohden, joka vihoittaa minua alinomaa, vasten kasvojani uhraa puutarhoissa ja suitsuttaa tiilikivialttareilla. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Efesolaiskirjeen toisesta luvusta, sen jakeesta 11, aina tuonne 16. Muistakaa sen tähden, että te ennen, te lihanne puolesta pakanat, jotka olette saaneet ympärileikkaamattomien nimen niiltä, joita
lihan käsillä tehdyn ympärileikkauksen mukaisesti sanotaan ympärileikatuiksi. Että te siihen aikaan olitte ilman Kristusta, olitte vailla Israelin kansalaisoikeutta ja vieraat lupauksen liitoille, ilman toivoa ja ilman Jumalaa maailmassa. Mutta nyt, kun olette Kristuksessa Jeesuksessa, olette te, jotka ennen olitte kaukana, päässeet lähelle Kristuksen veressä. Sillä hän on meidän rauhamme, hän, joka teki molemmat yhdeksi ja purki erottavan väliseinän, nimittäin vihollisuuden. Kun hän omassa lihassaan teki tehottomaksi käskyjen lain säädöksinensä, luodakseen itsessänsä nuo kaksi yhdeksi uudeksi ihmiseksi, tehden rauhan ja yhdessä ruumiissa sovittaakseen molemmat Jumalan kanssa ristin kautta, kuolettaen itsensä kautta vihollisuuden. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Päivän evankeliumitekstiä Luukkaan evankeliumin 13. luvusta jakeesta 31 jakeeseen 35. Samalla hetkellä tuli hänen eli Jeesuksen luokse muutamia fariseuksia ja he sanoivat hänelle: "Lähde ja mene täältä pois, sillä Herodes tahtoo tappaa sinut."
niin hän sanoi heille, menkää ja sanokaa sille ketulle. Katso, minä ajan ulos riivaajia ja parannan sairaita tänään ja huomenna. Ja kolmantena päivänä minä pääsen määräni päähän. Kuitenkin pitää minun vaeltamaan tänään ja huomenna ja yli huomenna, sillä ei sovi, että profeetta saa surmansa muualla kuin Jerusalemissa. Jerusalem, Jerusalem, sinä, joka tapat profeetat ja kivität ne, jotka ovat sinun tykösi lähetetyt. Kuinka usein minä olenkaan tahtonut koota sinun lapsesi, niin kuin kana kokoaa poikasensa siipiensä alle, mutta te ette ole tahtoneet. Katso, teidän huoneenne on jäävä hyljätyksi, mutta minä sanon teille, te ette näe minua ennen kuin se aika tulee, jolloin te sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Tämä on pyhä evankeliumi, ylistys sinulle Kristus. Armo teille ja rauha Jumalalta, meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Jeesuksen luo tultiin kertomaan, että nyt on syytä lähteä pakoon. Tähän oli todellista aihetta, sillä itse kuningas Herodes halusi tappaa Jeesuksen. Miten sinä olisit reagoinut tällaisessa tilanteessa? Onko sinulla kokemusta uhkausten kohteeksi joutumisesta? Nuoret miehet harrastavat joskus uhoamista. Minäkin muistan jostakin nuoruudestani joskus, että toinen vihainen nuori mies uhkasi tehdä pahaa toiselle miehelle. Ja yleensä nuorten miesten välillä tällainen liittyi kilpailuun siitä, että kuka saa omistaa jonkun nuoren naisen omakseen. Minun nuoruudessani ei ollut ollenkaan tavatonta, että mustasukkainen nuori mies saattoi välillä kohdistaa rajuja uhkauksia toiselle nuorelle miehelle, jos tämä toinen erehtyi tekemään tuttavuutta väärän tytön kanssa. Tällaisessa tilanteessa kuumaveriset nuoret miehet sitten lähettelivät toisilleen mahtipontisia uhkausterveisiä. Päivän evankeliumitekstissä on kyse uhkauksesta, mutta aivan erilaisessa asetelmassa kuin nuorten miesten välisessä kilpailussa. Jeesukselle uhkauksen lähettänyt mies on paljon vaarallisempi kuin joku hetkellisesti mustasukkainen nuori mies. Sellaiset onneksi menevät yleensä ohi melko nopeasti. Mutta tässä tapauksessa, tässä Herodeksen tapauksessa, no ehkä siinäkin on kyse mustasukkaisuudesta, mutta erilaisesta. Herodesten suvun tapa, tai heidät tunnettiin oikeastaan mustasukkaisesta tavasta vartioida omaa valta-asemaansa. Ja nyt fariseukset välittivät tuollaisen uhkaavan varoituksen, jonka lähettiä oli kuningas Herodes, ei siis mikään aivan tavallinen kuumaverinen nuorukainen. Ei ole aivan pieni asia, jos kuningas aikoo tappaa jonkun ihmisen. Jos kuningas kokee jonkun tahon itseään uhkaavaksi, niin hänellä on aivan erilaiset, paljon vaarallisemmat keinot suorittaa tuo uhkauksensa kuin tavallisilla kansalaisilla. Raamattu ei siis turhaan sano sananlaskujen kirjassa, että kuninkaan viha on kuoleman sanan saattaja, mutta sen lepyttää viisas mies. Miten Jeesus siis nyt reagoi? Päättääkö hän lepyttää Herodeksen sanalaskujen ohjeen mukaisesti? Muistamme, että viestin välittäneet fariseukset sanoivat Jeesukselle, että lähde ja mene pois täältä. Olisiko jonnekin turvallisemmalle alueelle siirtyminen hyvä keino lepyttää vaarallinen Herodes? Ja toimiiko Jeesus nyt tällä tavalla?
Jeesuksen vastauksesta havaitsemme, ettei tämä ole Jeesuksen toimintatapa. Jeesus ei lähde karkuun, eikä Jeesus yritä nyt edes minkäänlaista diplomatiaa. Sen sijaan Jeesus välittää Herodekselle viestin, että menkää ja sanokaa sille ketulle. Minä ajan ulos riivaajia ja parannan sairaita tänään ja huomenna ja kolmantena päivänä pääsen määräni päähän. Kuitenkin minun pitää vaeltamaan tänään ja huomenna ja yli huomenna, sillä ei sovi, että profeetta saa surmansa muualla kuin Jerusalemissa. Jeesuksen vastaus osoittaa, että hän ei säikähdä eikä kuolema ole hänelle syy väistyä tehtävästään. Jeesus viestittää aivan selkeästi, ettei hän aio muuttaa toimintatapaansa, vaikka häntä peloteltaisiin tappamisella. Tällä tavalla Jeesus antaa meille mallin, ettei Jumalan kansan tietä viitoiteta pelottelun siveltimellä maalatuilla liikennemerkeillä. Jeesuksen oma opetuslapsi Pietari oppii tämän vasta vanhemmalla iällä, kun hän kirjoittaa meille kirjeessään. Vaikka saisittekin kärsiä vanhurskauden tähden, olette kuitenkin autuaita, mutta älkää antako heidän pelkonsa peljättää itseänne. Näin siis Pietari vanhemmalla iällä. Ja Jeesus on antanut tästä mallin, sillä Jeesus ei väisty valitsemaltaan tieltä, ei vaikka häntä pelotellaan kuolemalla. Tässä on meille paljon miettimisen aihetta. Raamatun tutkijat ovat myös miettineet sitä, että minkähän takia, miksi fariseukset halusivat varoittaa Jeesusta. Oliko se aito varoitus, joka välitettiin Jeesukselle aidosta suojelemisen halusta? Vai oliko siinä kenties jokin muu juoni? Ehkä yritys tavoitella omaa etua ja kenties toimia myös Herodeksen juoksupoikina? Tarkoittaako Jeesuksen sana Herodeksesta kettuna kenties sitä, että nämä muutamat fariseukset ja Herodes olivat kenties yhteisellä asialla? Oliko ehkä Herodes antanut ymmärtää, että näiden uhkausviestien, niitä vievien fariseusten ja Herodeksen juoni oli nyt saada Jeesus säikähtämään? Sillä lailla, kun hän oli kettu. Oliko nyt ajatuksena, että jos tämä kiusallinen Jeesus saataisiin peloteltua maan pakoon, niin sitten kaikki olisi taas hyvin vallanpitäjien näkökulmasta. Emme tiedä varmoja vastauksia siihen kysymykseen, että mikä oli pohjimmiltaan noiden muutamien fariseusten motiivi, kun he tulivat Jeesusta varoittamaan. Oliko se vilpitön vai oliko sen taustalla joku epärehellinen juoni? Vaikuttaa mahdolliselta ajatella, niin tai näin. Ehkä halu oli suojella, mutta mahdollisesti se voi olla toisinkin. Ehkä he olivat jonkinlaisessa juonessa saadakseen Jeesuksen pois siltä tieltä, mitä hän oli tullut tänne maailmaan toteuttamaan. Kun luemme Jeesuksen vastauksen fariseuksille, niin yhden asian me näemme kuitenkin aivan selkeästi. Jeesus itse tietää oman tiensä suunnan. Jeesus ei anna minkään asian vaikuttaa siihen, että miten hän kulkee sitä tietään, jonka toisessa päässä on risti. Jeesuksen päämäärän kannalta on tässä tilanteessa lopulta aika sama. Oliko tuo varoituksen antaminen nyt vilpitöntä suojelemisen halua vai oliko siinä vilpillinen ajatus Herodeksen kanssa tehty juoni mahdollisesti vaientaa Jeesus? Jeesus tietää reittinsä suunnan. Hän tietää, mitä varten hän on tänne maailmaan tullut. Ja hän voi torjua tuollaiset ehdotukset riippumatta siitä, mikä on motiivi, mistä ne nousevat.
Muistammehan, että Pietarikin yritti aluksi varoittaa ja estää Jeesusta ristin suhteen. Muistatte sen tilanteen, kun Jeesus alkoi ilmoittaa opetuslapsille, että hänen piti menemään Jerusalemiin ja kärsimään paljon vanhimmilta ja ylipapeilta ja kirjanoppineilta ja tulemaan tapetuksi ja sitten kolmantena päivänä nousemaan ylös. Ja silloin Pietari otti Jeesuksen erilleen ja alkoi nuhdella Jeesusta sanoen, että Jumala varjelkoon, että Herra, älköön se sinulle tapahtuko. Mutta silloin Jeesus kääntyy Pietarin suuntaan ja nuhtelee häntä hyvin ankarasti ja sanoo, että sinä toimit nyt minun vastustajanani. Sinä olet pahennukseksi, et ajattele sitä, mikä on Jumalan, vaan sitä, mikä on ihmisten. Ja Jeesus vielä jatkaa, että jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon ristinsä ja seuratkoon sinua. Jeesus tiesi oman suuntansa, minne hän oli matkalla ja mitä varten hän oli tänne tullut. Ja hän myös antoi tässä mallin, mitä on Jeesuksen seuraaminen ja ristin kantaminen. Jeesus siis nuhteli Pietaria, vaikka Pietarilla ei varmaan ollut mitään ketun häntää kainalossa, vaan ainoastaan ihmisen tapa nähdä asiat. Luultavasti Pietari aivan vilpittömästi halusi suojella Jeesusta, mutta Jeesuksen täytyi torjua tuo Pietarin tie, sillä hänen tiensä oli parempi. Meidän kannaltamme parempi. Jeesus oli valinnut ristin tien, koska se oli ainoa tapa sovittaa minun ja sinun koko maailman synti. Se oli meidän kannaltamme parempi tie, vaikka Jeesuksen kannalta se oli kärsimyksen, häpeän ja ristin tie. Jeesus tiesi, että Jumalan rakkauden todeksi eläminen vaati tämän kalliin uhrin. Siksi mikään maailmassa ei voinut muuttaa Jeesuksen suuntaa, joka oli nyt kääntynyt kohti Jerusalemia. Jeesuksen katse siis kääntyy kohti Jerusalemia. Se on hänen selkeä suuntansa. Mutta mitä hän siellä näkee? Kiinnittyykö hänen katseensa komeaan edellisen kuningas Herodeksen restauroimaan temppeliin ja sen suuriin kiviin, niin kuin Markuksen evankeliumin 13. luvussa niitä kiviä hänelle esitellään? Ei. Jeesus näkee syvemmälle kuin komeat kivet ja komeat rakennukset. Hän näkee Jerusalemin sydämeen. Jeesus näkee kaiken sen, minkä tähden hänen tiensä kulkee ristille. Kaikki tämä on kuultavissa Jeesuksen sanoissa. Jerusalem, Jerusalem. Sinä, joka tapat profeetat ja kivität ne, jotka ovat sinun tykösi lähetetyt. Kuinka usein minä olenkaan tahtonut koota sinun lapsesi, niin kuin kana kokoaa poikansa siipiensä alle. Mutta te ette ole tahtonut. Jeesuksen tie kulkee ristille, koska me ihmiset ja Jeesuksen oma kansa ei tahtonut nöyrtyä parannukseen. Jerusalem on tässä yhteydessä kuin koko maailma pienoiskoossa. Me voimme ajatella aivan perustellusti, että Jerusalem kuvaa tässä nyt kaikkia meitä ihmisiä, kaikki alla ja kaikkina aikoina, myös tänä päivänä. Raamatun Israel, Jumalan oma kansa, on kuin koko ihmiskunta. Ja noissa vaiheissa, joita Raamattu kuvaa, Jumalan oman kansan vaiheissa, me näemme myös oman syntisyytemme. Me näemme kansan kiinnostuksen palvoa mieluummin kultaisia kuvia, kaikkea loistoa, kuin nöyrtyä Jumalan lain edessä. Yhtä lailla Raamattu tallentaa myös kuninkaiden lankeemukset ja papiston vallan himon, joka kävi pahimmillaan toteen, kun
Ylipappi Kaifas sanoi, että on parempi, että yksi ihminen kärsii koko kansan edestä kuin koko kansa hukkuu. Ja siinä hän ajatteli omaa asemaansa, papiston asemaa, vallan huipulla. Kun katsomme omaa kansaamme ja myös omien kristillistenkin seurakuntien todellisuutta, myös meidän täytyy tunnustaa, mikään taho ei voi esitellä omaa erinomaisuuttaan. Samat synnit, jotka näemme Jumalan oman kansan historiassa, samat synnit me näemme meidän todellisuudessamme ja meidän tässä päivässä. Me olemme kuin tuon saman Jerusalemin asukkaita, joiden takia Jeesuksen täytyy kulkea ristille. Jumalan armo Jeesuksessa Kristuksessa on ainoa mahdollisuus myös meille. Päivän evankeliumiteksti on yhtä aikaa ankara ja yhtä aikaa armollinen. Jeesuksen ristille huutava ja sinne naulitseva Jerusalem saa tuomionsa. Sille kuuluu Jumalan tuomion sana. Katso, teidän huoneenne on jäävä hyljätyksi. Katso, teidän huoneenne on jäävä hyljätyksi. Ja me tiedämme historiasta, että vain muutamia kymmeniä vuosia Jeesuksen ristiinnaulitsemisen jälkeen Rooman armeija vyöryy tuhoisasti Jerusalemiin. Ja samalla tavalla Jumalan tuomio ravistelee myös meitä, jos torjumme Jeesuksen Kristuksen ja jäämme itse itsemme tuomiten syntiemme valtaan. Jos ihminen kääntää selkänsä Jeesukselle, niin hän tuomitsee itse itsensä ja joutuu kerran vastaamaan pyhän Jumalan edessä kaikista tekemisistään. Mutta jos me nöyrrymme Jeesuksen ristin juurella ja kadumme syntejämme, pyydämme niitä anteeksi Jeesuksen ristin sovitustyöhön vedoten, niin Jumala pyyhkii pois meidän syntimme ja syyllisyytemme ja saamme omistaa armon ja anteeksi antamuksen. Meidän päivän raamatun tekstimme on yhtä aikaa ankara ja ehdoton ja yhtä aikaa hyvin armollinen. Jeesus sanoo, kuinka usein minä olenkaan tahtonut koota sinun lapsesi, niin kuin kana kokoaa poikansa siipiensä alle, mutta te ette ole tahtoneet. Mihin joukkoon me kuulumme, kun Jumala Jeesuksen Kristuksen kautta kysyy, että suostutko sovintoon, mitä sinä, mitä minä vastaan? Armon sana on aivan lähellä. Se on niissä sanoissa, jotka päättävät päivän evankeliumitekstin. Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Meilläkin on mahdollisuus sanoa nuo sanat. Toivottaa Jumalan kasvojen edessä Jeesuksen ristin juurella, että siunattu olet sinä, Jeesus, minun Herrani ja minun vapahtajani. Tule minun sydämeeni. Minä haluan rukoilla ja siunata sinun saapumisesi minun sydämeeni. Kun me näin sanomme, me saamme turvan Jeesuksen haavojen kautta. Kun me näin sanomme, saamme juosta Jumalan suojaan, niin kuin kanan poika saa sukeltaa emonsa siipien suojaan. Kuinka usein minä olenkaan tahtonut koota sinun lapsesi niin kuin kana kokoaa poikansa siipiensä alle. Tässä on Jumalan armotahto, jonka hän Jeesuksessa meille lahjoittaa. Tässä on meidän tiemme, pelastuksen tie, elämän tie. Ja tämä voi olla myös Jerusalemin tie. Vaikka Rooman armeija hävitti Jerusalemin kaupungin vain vähän aikaa Jeesuksen ristiinnaulitsemisen jälkeen, Jumala on kuitenkin uskollinen kansansa kohtaan. Hän ei ole kostonhimoinen hirmuhallitsija, vaan hän odottaa saadakseen armahtaa. Näin Jesajan kirja 30. luvussa vakuuttaa. Jumala on uskollinen ja hän odottaa voidakseen armahtaa.
Tästä Jumalan mielenlaadusta Israelin kansa on meille yhä tänään merkkinä. Jumala on halunnut säilyttää omaisuuskansastaan aina jäännöksen, vaikka monet hirmuhallitsijat ovat yrittäneet tuhota sen moneen kertaan. Kerran eräs pastori joutui neuvostoaikana, kun siellä vallitsi ateismi. Hän joutui vangituksi ja joutui kärsimään kristittyjen vainoja rautaesiripun takana. Siellä häntä painostettiin luopumaan uskostaan ja häntä vaadittiin puolustamaan uskoa. Hänen piti vastata 10 sanalla, miksi Jumala on olemassa. Tällöin tuo pastori yllätti vainoajansa ja sanoi, minulle riittää 10 sanan sijaan 1 sana, ja tuo sana on juutalaiset. Israelin kansassa me näemme Jumalan armon ja uskollisuuden. Tiedämme historiasta, että kaikkien rangaistusten jälkeen ja vainojen ja vaikeiden aikojen jälkeen Israelin kansa koottiin taas yhteen lähes 2000 vuoden hajannuksen jälkeen. Ja tämä on ainutlaatuinen viesti elävältä Jumalalta. Jumala voi herättää eloon sen, mikä on kuollut. Hän voi koota kuolleet luut. Hän voi antaa uuden elämän. Ja uskon niin, että eräänä päivänä myös Jerusalemin kaupungissa huudetaan suurena joukkona Jeesuksen Kristuksen puoleen niillä sanoilla, jotka Jeesus tämän päivän evankeliumitekstissä jättää evankeliseksi kädenojennukseksi omalle kansalleen. Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Armollisen Jumalan Jeesuksen suunta oli ensimmäisenä kristillisenä pääsiäisenä kohti Jerusalemia. Olkoon meidän katseemme suunta kohti Jeesusta Kristusta, sillä hän odottaa jo meitä voidakseen armahtaa. Aamen. Tunnustamme nyt yhteen ääneen apostolisen uskon tunnustuksen sanoilla pyhän kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Yeah.
Jumalan armolapsina me saamme nyt rukoilla niin kuin Jeesus meitä opetti. Isä meidän, joka olet taivassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Saamme kohta lähteä tästä armon kallion Jumalan palveluksesta kukin omaan suuntaamme. Jääkää Herran hyvien käsien alle ja hänen siunauksensa varaan. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.